Kasvu on kaikkien yritysten agendalla vähemmän tai enemmän riippuen sen firman ambitiosta. Ensimmäinen asia on tietenkin, että jos yritys haluaa ymmärtää, miten se voi kasvaa ja vielä kannattavasti, joka on kaikille yrityksille totta kai se haaste, niin täytyy pystyä yhdistämään markkinatietoa omiin tuotevolyymitietoihin, hintatietoihin, kustannustietoihin, jotta pystyy rakentamaan ne kannattavat portfoliot niistä tuotteista sitten asiakkaan suuntaan. Jos yritys haluaa avata uuden kanavan, vaikka digitaalisen kanavan, niin silloin tiedonhallinnan haaste kasvaa entistä suuremmaksi ja turha sinne uuteen kanavaan on asiatonta tietoa viedä tai huonosti strukturoitua tietoa, koska sitä kautta sitä viestiä ei sitten ymmärretä. Jos yritys on toimittanut laitteita asiakkaille ja haluaa kasvattaa liiketoimintaansa huollon suuntaan, tiedot pitää hyvässä järjestyksessä ja hyvässä tallessa, jotta pystyy tekemään sen huoltomallin kannattavasti. Ja vielä tämän päälle, jos haluaa rakentaa uuden laitteen toimittamiseen ja huoltoon liittyvän kokonaan uuden bisnesmallin, niin silloin ollaan jo aikamoisen herkkupalan ääressä suorastaan, jotta päästään sitten hyödyntämään sitä tietoasettia, joka sinne on kertynyt sinne yrityksen portfolioon. Jos yritys haluaa kasvaa yritysostojen kautta, niin silloin vielä tämä tiedonhallinnan haaste tulee suuremmaksi, koska yrityksen tietysti täytyy tietää, minkälaisia järjestelmiä siinä ostetussa yksikössä on, tai minkälaisen järjestelmän haluaa viedä sitten siihen perustettavaan uuteen yksikköön, ja jotta sen liiketoiminnan kasvun haasteet ymmärtää ja pystyy sitä suunnittelemaan ja toteuttamaan niitä tarvittavia toimenpiteitä, niin silloin tämä tiedonhallinta on täysin keskeinen asia yrityksen johdon agendalla.